sademetsistä, ihmisenä olemisesta, elämän jatkuvuudesta. Kaikki ihmiset, jotka joutuvat ufojen ja humanoidien kanssa tekemisiin, taikka kuolleiden kanssa tekemisiin, joutuvat asettamaan maailmankuvansa uuteen asentoon. I hope it isn't too rude an awakening to a shift in our consensus reality, that our shared lived experience is changing, and we are realizing that there's a higher dimensionality interfused with this dimensionality, that we need to give more credibility to those realms we used to think of as not real or unreal or less real, like the subjective, the mental, the imaginational, the love, the desire. So the second Copernican revolution, as I would see it, that we are in the midst of right now, is we're going to have the root awakening to reverse the figure of ground field, just in the way Galileo attempted to do it centuries ago, where we had to agree that finally, after some torture and fighting, that it was the sun going around, that there was the earth going around the sun, not the sun going around the earth. So everything doesn't go around dead physical matter as the highest reality. And that is what I believe most of the most evolved extraterrestrial sources and the most evolved of the channel sources, as well as our own higher selves. We're entities, we just happen to have bodies. We shouldn't demote ourselves in the face of extraterrestrials or channel sources that don't have physical bodies. Good heavens, just because we have bodies doesn't mean we have no less wisdom or no less access to universal mind and truth and heart. But you are to be perfect as your heavenly Father is perfect. Perfection cannot be transmitted to a human being through any channel. It has to be found within oneself. The wages of imperfection is death, and the pain of knowing this is the burden mankind has to carry in his subconscious, although there are many hints about the real nature of death. Kuolemanrajakokemukset on yksi testausmuoto, jolla ihmistä opetetaan näkemään, mikä hän itse asiassa on. Kuolemanrajakokemuksilla tarkoitetaan sitä, jolloin ihminen kriisitilanteessa, esimerkiksi auto-onnettomuudessa, hukkumisonnettomuudessa, yhtäkkiä menee tajuttomaksi, jossakin tapauksessa jopa sydänpysähdykseen saakka, ja hänen tajuntansa irtoaa ruumiista. Hän pystyy kuitenkin hämmästyttävästi näkemään ja observoimaan kaikki asiat ympärillään. Hän pystyy pikkutarkasti näkemään elvytystoimenpiteet, kuulemaan ihmisten puheet, ja kuitenkin hän näkee yläpuolelta oman ruumiinsa. Tässä tilanteessa hänelle tulee myös sisäinen voimakas kokemus. Hän tuntee menevänsä tunneliin, kohtaa suuren valkoisen valon, joka sitten riippuen hänen uskonnollisesta taustastaan tulkataan Jeesus-hahmoksi tai yleensä Kristus-hahmoksi, Mariaksi tai Buddhaksi vastaavaksi. Ja hänelle sanotaan, että hänen aikansa ei ole vielä tullut. Hänen täytyy palata suorittamaan se tehtävä, mitä varten hän on maaplaneetalle tällä kertaa syntynyt. Kuolemanrajakokemus on mielestäni eräänlainen vihkimys paranormaaleihin ilmiöihin ja erikoisesti UFO-dimensioihin, koska sen jälkeen kun ihminen on todennut olevansa energia, tajunta eikä suinkaan fyysinen ruumis, hän myöskin ymmärtää, että hän voi helpommin olla yhteydessä eri dimensioihin, joilla myöskin UFOt liikkuvat. Ja mielenkiintoista ovat jälkiseuraukset UFO-kontakteissa ja kuolemanrajakokemus ja ruumista poistumisilmiö kontakteissa ja niiden jälkeen. Jälkiseuraukset ihmiselle ovat samat. Hän kiinnostuu yhtäkkiä ekologisesti maapallon pelastamisesta. Hän kiinnostuu delfiineistä ja valaista, jotka ovat älyllisiä olentoja, eivätkä suinkaan mitään eläimiä. Hän jakavat tämän maaplaneetan meidän kanssamme. He ovat vastuussa järvistä ja vesistöistä, meristä ja me olemme maasta. Tällainen henkilö kiinnostuu myöskin paranormaaleista ilmiöistä yleensä. Hänestä tulee telepaattinen. Hän saa selvänäköflässejä ja koko hänen persoonallisuutensa muuttuu siinä määrin, että hän tajuaa olevansa ikuinen energia, joka jopa samanaikaisesti on olemassa useilla eri dimensioilla. The large size of a dolphin's brain in proportion to its body is regarded as a sign of advanced intelligence. The dolphin can produce sounds in four different ways simultaneously, and thus keep in contact with other dolphins. Scientists who study whales and dolphins also believe that they use telepathy to communicate. There are many touching stories about the relationship between dolphins and humans. Dolphins can sense the presence of a pregnant woman in the water and have succeeded in making autistic children speak.
Many people have a strong feeling of affinity with dolphins and claim that the dolphins have helped them become aware of their psychic abilities and of their former lives, going back thousands of years to the legendary city of Atlantis. Atlantiksen aikaan tutkin delfiinien ja kosmoksen välistä kommunikointia, ja myös tässä elämässä olen yhteydessä kosmokseen. Olen ottanut viestejä vastaan automaattikirjoituksella helmikuusta 1989 lähtien. Parhaimmillaan tämä kanavointi on kestänyt jopa 2 tuntia ilman minkäännäköistä tietoa siitä, mitä seuraavien sanojen jälkeen kirjoitan. Luen katkelman tästä teoksesta, jossa korostetaan ennen kaikkea tätä kriittisyyttä. Tässä on monia mahdollisuuksia joutua itse harhaan, sillä te maan ihmiset olette vielä niin alussa näissä yhteyksissä, että olette kiinnostuneita kritiikittömästi kaikesta siitä, mikä tulee teille näkymättömiltä tasoilta, tai sitten te yksinkertaisesti haluatte kieltää kaiken. Te ette luota maan päällä kehen tahansa, ja se on oikein, sillä teidän tulee itsenäisesti viedä elämäänne eteenpäin. Ystävät ja muut kanssaihmiset ovat teille kuitenkin tarpeen, sillä heidän kauttaan te opitte tuntemaan itseänne, te opitte ymmärtämään omaa ihmisyyttänne ja omia mahdollisuuksianne. Samoin teidän tulee yhteyksissänne henkitasojen kanssa oppia ymmärtämään, milloin olette tekemisissä luotettavien, teitä laajemman ymmärryksen omaavien tasojen kanssa, jotka voivat teitä opastaa. Teidän tulee tämä oppia itse, joten älkää pelätkö näitä yhteyksiä. Te opitte vain menemällä mukaan yhteyksiin, mutta kun osaatte alusta asti olla kriittisiä, selviätte ilman turhia harhautuksia. Teidän todellakin tulee tämäkin asia läpikäydä, sillä se on yksi osa teidän henkistä kasvuanne.